Moi Honsu ja tervetuloa Pallo TV:lle. Kiitos. Jutellaan vähän Kupsin alkukaudesta, mutta otetaan ensin kiinni tästä juuri päättyneestä AC Oulu Kups-ottelusta, joka päättyi kotijoukkueen 1-0 voittoon. Tämä oli nyt kolmas perättäinen tappio liigassa. Mikä maku tästä nyt jäi sitten tästä ASO-pelistä? No tietysti kaikki nuo kolme peliä on ollut hirveän erilaisia, mutta on niissä tietysti yksi indikaattori ollut, että kolmeen peliin tullaan tehty yksi maali, että ei tällä hetkellä ei riitä, että me saadaan laukauksia, pidetään palloa, mutta ei olla hirveän vaarallisia. Että se on se, tietysti hakapelissä saatiin pallo jopa pilkulle, eikä siitäkään saatu maali, että se on voinut olla hyvinkin erilainen tulos siitä pelistä, mutta kyllä se jotain kertoo siitä, että yksi maali tehty, että ei luoda tarpeeksi, ei ole tarpeeksi nälkää tuolla boksissa, että me saadaan sinne riittävästi palloja, mutta mitään ei siellä hirveästi tällä hetkellä voiteta, että ei vaan riitä vaisua ja varovaista oli niin kuin tänään meidän pelaaminen. Joo, no kun väsy alkaa tavoittaa, jotenkin näytti tänään siltä, että olisiko pikkusen painanut? No varmaan joo, siis me tällä hetkellähän me vaan käytännössä on viimeisen 2 viikkoa melkein niin palauteltu ja valmisteltu, että harjoittelu on ollut hyvin, hyvin haasteellista, ettei mitään tehokkaita harjoituksia ole pystytty tekemään ja reissataan paljon, niin se vaikuttaa omalla tavallaan, mutta siinä pakkaa olla niin, että kun reissataan paljon, niin pääkoppa ei oikein pysy mukana enää sitten, mutta me ollaan oltu, niin kuin Kups on ollut perinteisesti hyvä vierasjoukkue ja nyt niin kuin vierassakaan ei ole hirveästi saatu ulos mitattua sitä, mutta että meidän on pakko saada vaan se meidän tunnetila ylös. Me pelattiin aikaisemmin tällä kaudella Knistaniin vastaan vähän samantyylinen peli, että pidettiin palloa, mutta ei oikein luotu mitään ja vastustaja oli siinä pelissä aika nälkäinen, siinä pelissä selvittiin. Seuraava peli oli sitten hyvin erilaista, kun sitä painotettiin, mutta kyllä mä uskon, että me saadaan tämä, meillä on nyt aikaa maanantaina vähän rapeammin treenata ja tiistaina taas valmistaudutaan ja matkustetaan tuonne Tammisaareen, mutta mä uskon, että meidän pitää vaan henkisellä tasolla tämä kääntää, että jokaiselta pitää nyt saada vähän enemmän, että tuommoinen 90% niin ei näissä peleissä riitä. Joo. No, okei, kolme tappiota nyt peräkkäin, mutta muutoin pelannut vahvan alkukauden ja etenkin teidän nuoriso-osasto on ollut puheenaiheena. Mm. Siellä nuoret jampat teillä häärää niin kuin pelin keskiössä niin kuin aikamiehet ja eivät vaan selviydy, vaan suorastaan parhaimmillaan dominoivat siellä. Mm. Onko nämä nuorten miesten vahva esimarssi, niin onko se yllättänyt sinut? No on se ehkä sillä lailla, että kuinka iso rooli nämä nuoret pelaajat on meillä päätynyt, niin se ehkä omalla tavallaan. Että meillä on muutenkin hirveän nuori joukkue niin kuin kokonaisuutena. Että se on se niin kuin varsinkin talvella ja tuossa alkukaudesta, kun saatiin sanotaanko ehjiä harjoitusviikkoja, niin näytti sen, että kun nuo nuoret pelaajat tavallaan harjoittelee hyvin, niin ne aika paljon saa sitä harjoitusvastetta, eli ne kehittyy tosi nopeasti. Et se on noiden meidän nuorten pelaajien kohdalla ihan selkeästi tapahtunut, mutta meillä on aika hyvä kokonaisuus tuossa, ja missä tämä joukkue on niin kuin pirun hyvä, on se, että me ollaan kyllä tosi yhtenäisiä, että kaikki arvostaa toisiansa ja kokeneekin pelaajat näkee niin kuin tosi paljon lisäarvoa näissä meidän nuorissa pelaajissa ja auttaa niitä nuoria pelaajia henkisesti niin kuin tavallaan tulee tähän joukkueeseen sisään. Että kyllä mä oon niin kuin tosi tyytyväinen niin kuin kokonaisuutena tähän, että tietysti harmittaa se, että nyt kun meillä on ollut hyvä sauma tavallaan iskeä tuolla sanotaanko sarjataulukon puolella, niin nyt on jäänyt vähän piippuun. Mutta edelleen, niin kuin, että kyllä me tämä peli oli ehkä näistä kolmesta pelistä nyt se ensimmäinen, jossa oltiin niin kuin vähiten vaarallisia, että HJK:takin vastaan kuitenkin niin kuin pystyttiin niin maali tekemään ja aika lailla viemään peliä, mutta meidän pitää kuitenkin vaan enemmän pystyä tuottaa maalipaikkoja, että sitä me halutaan. Ja niin kuin sanottu, kolme viimeistä kierrosta päättynyt tappioihin, mutta niin kuin sanottua, muut on vahva alkukausi. Onko sinä muuten ollut tyytyväinen tai nuoren joukkueen pelin kehittymiseen tässä kauden aikana? On joo, ja totta kai siinä nämä viimeiset, sanotaanko, Haka ja tämä peli on tuonut vähän sen totuudenkin esiin, että me ollaan oltu sen verran hyviä, että vastustaja aika usein tulee puolustamaan meitä vasta alhaalla. Ja sitä haastetta meillä ei oikeastaan noissa alkukauden peleissä niin paljon ollut. Ja se on nyt tuonut uudenlaisen haasteen, että meidän pitää onnistua noin murtaa vähän paremmin. Ja meillä on vähän tullut sellainen ongelma, että me pelataan liikaa laitojen kautta, kun me halutaan mennä keskeltä ja edetä keskeltä. Ja niitä laitoja käytetään myöhemmin, niin me haetaan vähän liian helppoja vaihtoehtoja, eikä se peli ole tarpeeksi rohkeaa, mitä me haluttaisiin, että se on. Että me pelätään,
pelätään vähän liikaa, että jos mä saankin pallon pahaan paikkaan, että mitä mä teen, vaikka se nimenomaan meidän joukkuetta kehittää. Että meidän peli on kehittynyt, mutta sitä se on, että tämä niin kuin monen joukkueen lähestymistapa meitä vastaan. Tämähän oli paljolti samanlainen peli kuin Hakaa vastaan meillä oli kotona, mutta Hakapelissä me luotiin niin kuin selkeästi enemmän. Tänään ei pystytty ihan niin paljon luomaan, mutta kokonaisuutena me ollaan niin kuin tosi hyvässä. Tämä on tosi hyvä alkukausi pelattu, kyllä mä oon siihen tosi tyytyväinen. Joo. No nyt on kesän siirtoikkuna pian aukeamassa ja onko KuPSilla suunnitelmissa vahvistaa joukkuetta? Ja jos niin, mille paikoille te kenties katselette vahvistuksia? Yhtä pelaajaa me katsellaan tähän, että en mä sen kummemmin rupea paikkaa sanomaan. Ysi paikkahan se on. No todennäköisesti, mutta ei ole vielä oikeastaan löytynyt mitään. Että me vielä katsellaan, että me halutaan niin kuin laadukas pelaaja ja sitten tuomaan meille vähän vaihtoehtoja. Että meillä on nyt ollut, hänellä on polvi leikattu, ollut nyt muutaman viikon pois tuossa ja meillä on vähän niin kuin ohutta siellä hyökkäysosastolla, että Musinga on tällä hetkellä niin kuin oikeastaan ainoa puhdas hyökkääjä, joka meillä on. Että sillä lailla muutenkin tarvitaan siihen vähän laajuutta. Mutta muuten meillä on aika kapea rinki, mutta onneksi kaikki pelaajat on nyt tällä hetkellä niin kuin ehjänä Okunkoja lukuun ottamatta. Että siihen on ihan tyytyväinen ja sitä me tarvitaan. Että meillä on kuitenkin kohtuu pieni tuo pelaajamäärä, niin ei se hirveän monta loukkaantumista salli. Joo, etenkään kun teillä on europelit nyt tässä tulossa vielä, eli tässä otteluruuhkan poikasta rakenteilla. Joo. Ja kuinka paljon nämä europelit, siitä kahden viikon päästä pelattiin Luxemburgissa Unas Strassenia vastaan taisi olla, joo. Hmm. Ja eka osaottelun, ja kuinka paljon tämä europelit sekoittaa teidän arkeen? No kyllähän se sekoittaa sillä lailla, no tämä nyt on meille aika normaalia, että niin kuin nyt matkustetaan keskiviikkona Tammisaaren tai tiistaina ja matkustetaan, niin se on meille neljäs vieraspeliputke. Ja me ollaan tällä hetkellä, tämä oli meille 10. vieraspeli Veikkausliigassa, me ollaan pelattu vain 5 peliä kotona. Eli on tämä sillä lailla, tämä alkukausi ollut meille tosi raskas ja aiheuttaa niin kuin omia haasteitaan. Ja europelit, me ei onneksi nyt tavallaan, kun me pelataan sunnuntaina edellisen kerran Veikkausliigaa, niin meillä on hirveän lyhyt valmistautuminen. Ja siihen Luxemburgin otteluun, mutta se on hyvä, että saadaan semmoinen niin kuin normaali rytmi siihen, että viime vuonna meillä oli vähän liikaakin aikaa valmistautua, melkein 2 viikkoa odoteltiin sitä peliä ja se on 2 viikkoa aika tylsää ollut pelkästään harjoituskentällä kuin matseja, että ihan ok, että ainoa nyt se, että tosiaan, että tuntuu, että ei me syyskuuhun mennessä saada hirveästi tommosia ehjiä treeniviikkoja aikaa, että se on se niin kuin hankaluus tässä, kun on paljon pelejä. Pelaajille on kivaa, mutta on se aika monotonista nyt niin kuin vaan palautua ja koko ajan vaan valmistautua peliin. Joo. Kiitos on sun näistä sanoista ja oikein paljon onnea noihin europeleihin ja loppukauteen. Kiitos.